Rastuit vaan kaikille. Tuossa elo-syyskuun vaihteessa 2018 mä vietin pari viikkoa Laplandiassa ja pääsin olemaan osallisena 2 eri retkikuntaan. Tästä reissusta putoaa nyt sitten useampi video. Tervetuloa Ivalojoelle. Alkuun mä matkustin taas Nummelaan ja vanhempien luokse pakkailemaan kamppeita. Pikkuvelimies Jonse, jonka oli tarkoitus lähteä reissuun mukaan, tuli suoraan töistä ja paanalle me päästiin kohti Ivaloa 4 aikaa. Edessä oli reilu 12 tunnin ajaminen. Reissun agenda oli hieman poikkeuksellinen. Meidän isäukko täytti 50 vuotta ja hän halusi juhlistaa merkkipäivää Ivalojoella. Jonse ja minä mentäisiin auttelemaan järjestelyssä ja toki nauttimaan sitten samalla. Joella oltaisiin muutama päivä synttäritouhussa, jonka jälkeen mä lähtisin muotkalle omaan reissuun kavereitten kanssa. Ukko ja osa synttärivieraista olivat jo Ivalossa. Oli olleet Vätsärissä omalla reissullaan muutama päivä aikaisemmin. Me poimittasin Jonsen kanssa yksi kutsuvieras Jyväskylästä kyytiin ja loput tulisikin sitten lentäen perästä. Yhteensä meitä tulisi olemaan 9 henkeä. Ajeltiin 300 läpi yön ja saavuttiin 5 aikaa aamulla meidän Ivalo-agentin talolle ja painuttiin suoraan nukkumaan. Muutaman tunnin unien jälkeen minä ja Jonse laitettiin itsemme valmiiksi ja sitten lähdettiin ukon kanssa ajelemaan kohti Kutturon veneen laskupaikkaa, muiden jäässä vielä Ivaloon. Minun ja Jonsen tehtävä oli lähteä vuorokautta aikaisemmin joelle, mennä appismukkaan ja laittaa sinne kokoelman majoitteita juhlapaikaksi pystyyn. Isäukko ja muut vieraat tulisivat huomenna perästä isolla kumilautalla, joten ukko oli nyt mukana ainoastaan viedäkseen auton takaisin Ivaloon. Tämä meidän venho oli hieman heidän lauttaa pienempi. Ja matkaa ja saattoi olla maksimissaan 3. Nähdään sitten huomenna. Tällä oltiin kuitenkin tultu vuosikaudet, pelkästään tätäkin jokea. Viimeksi viime vuonna. Tää on aika reilusti tonne keskemmälle. Katsoa taas hyvät paikat tästä veneestä. Vähän hukassa, kun ei vähän aikaa tehnyt. Viime vuonna oltiin oltu 300. Minä, ukko ja veli. Nyt oltiin kuitenkin velipojan kanssa ensimmäistä kertaa 2 joella. Jännitystä reissuun toi viime vuoden accidentti. Meillä sattui silloin kämmi Penttilänkoskessa ja onnistuttiin kääntämään kumivene katolleen, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. No, se tulee jos tulee. Tilanne oli hetken aikaa hieman totinen, koska vettä oli silloin paljon ja virta oli voimakas. Oikeastaan kuolemanläheisin tilanne, missä on erämaassa ikinä ollut. Nolo ja epäammattimaisuutta osoittava moka, jonka hyvänä puolena oli kuitenkin nöyryyden kasvaminen. Jospa tällä kertaa mentäisiin vähän paremmin. No niin on jo. Otetaan siitä sen oikealta puolelta. Tämä koskenlaskuhan on mukavaa ja näyttävää touhua, mutta jotta videon pääpaino ei kallistu liikaa siihen, tässä videossa se on vaan höysteenä. Sitten mä käännän vähän vasemmalle. No niin. Joo, ja sitten käännetään suoraan niin poikittain tää, että päästään molemmat tohon noin.
Matkan tekoon kuului totta kai pakollinen pysähdys Kyläjoen päivätulalla, jota oli käytetty myös Lapinkullan kimaalluselokuvan kulissina. Menee ihan itsestä. Systeemeistä päätellen joku käytti sitä nyt öiden yli asumiseen. Elokuvalle 5 tähteä, päivätuvan valtaajille hieman vähemmän. Nämä päivätuvathan ei lähtökohtaisesti ole tarkoitettu asumista varten. Hätää ei tietenkään lue lakiin. Så Hannes. Mitä helvettiä, täällähän on vaikka mitä. Asuukohan täällä nyt joku vai onko nää vaan jätettä? Nää on roska. Eiku... Vittu, täällä on saatana täydet pakkaukset. Joku asuu täällä. Joka päivä. Londiskauloisessa. Sitä on vissiin nyt jonkun käytössä. Mitä vittua? Tai joku saksalainen tupakkaisi. Mä oon monien reissujen saatossa aika lailla vakiinnuttanut paikkani perämiehenä. Vähän oikein. Jonselle laitettiin nyt merkittävä vastuu veneen keulilla. Yes. Havaittiin kuitenkin nopeasti, että meidän synergia toimii. Ties vittu toi loppupätkä. Näkemykset siitä, miten koskea mennään, kohtasivat kiitettävän hyvin. Siinä on joku porras, niin kuin näet tossa noin. Kumiveneen hyvä puoli on se, että se on erittäin ketterä koskissa. Se ui suhteellisen pinnassa ja sitä on helppo ohjailla. Joo, tästä vaan. Haasteena on kaiken terävän välttely. Kivet ja oksat on syytä ottaa tosissaan, jos haluaa, että laiva pysyy ehjänä. Lisäksi huonona puolena on massiivinen pinta-ala, mikä tuottaa haasteita vastatuulessa ja suvannoissa. Yes. Me ollaan tähän amfibioon kuitenkin tykästytty, koska tyhjänä tämä vene painaa vain 25 kiloa, joten se on helppo käyttää rinkkaan maataipaleille. Tämmöistä systeemiä on käytetty varsinkin Vätsärissä monesti. Keulamiehen rooli korostuu varsinkin ohuella vedellä ja epäselvissä kohdissa, koska hän näkee luonnollisesti paremmin veneen eteen. Paikka on hyvin tekninen, koska jos laiva haluaa kääntää, pitää vetää käytännössä keula edestä poikittain. Perämies on kuitenkin lähtökohtaisesti se, joka kääntää veneen, koska perällä suoritettu räyhäkäs veto tai huoppausliike tuottaa merkittävää tulosta. Perämiehen tehtävänä on kivien väistäminen ja erityisesti veneen suorassa pitäminen stoppareissa, jotka saattaisivat kaataa poikittain oleva veneen. Keskipaikkojen miesten, joita meillä tässä nyt ei ole, tehtävä on vaan vetää eteenpäin. He ovat niin sanottuja dieselmiehiä, jotka tekee vaan tasaisen monotonisti työtä, mikä on kuitenkin äärettömän tärkeää. Vaikka me ollaan monasti tämä Ivalon johkakin tultu alas, silti käydään monet kosket katsomassa etukäteen. Paikat on joka vuosi vähän erilaiset, vaikka sitä ei uskoisi. Veden määrä ja virtauksen voimakkuus ratkaisevat strategian kussakin paikassa. Kysyt möly kuuluu. Ja katso. Jos on pahaa tyrskyy, niin suoraan päivään. Me ei pystytä enää koskessa kääntämään. Joo. Tää on vähän keskemmälle vielä. Se on hänessä. Siinä lopussa on... Olisikohan siellä lopussakin? No joo. Hyvä.
Siinä on vähän. Ota vaan. Ota. Yes. Tässä nähdään hyvin mitä tapahtuu kun tullaan stoppariin liian hitaasti. Vauhti käytännössä pysähtyy. Ja jos tultasi poikittain, jos Potski helposti mukkelis. Ja niin meillä siinä Penttilässä sattui viime vuonna käymään. No niin, surma köngäs. Mikäs fiilis? Hyvä. No, miten tästä nyt mennään sitten? Hyvin. Selvä. Nimensä mukaisesti surmaköngäs on vaatinut ihmishenkiä. Koskitouhussa vallaa usein niin, että kaikki on hyvin niin pitkään, kunnes kaikki on todella huonosti. Siksi pitää mennä rauhakseen, katsoa, tehdä päätös ja hoitaa homma kotiin yhteistyöllä. Siinä välistä vaan ja sit vähän oikein. Joo. Tässä. Sitten käännetään vähän oikein. Virtaa vaan ja tonne oikealle sitten tuosta kiveltä. Joo. Onpas siellä vittu paatta tuolla saatana? Täytyy vetää ihan oikeasta reunasta tuolta. Selvä. No katsotaan. Tehdäänpä silleen, että mennään ihan nuoleen tosta noin ja ennen tota isoa kuohua niin yritetään vasemmalle takaisin. Selvä. Mut kuitenkin silleen, että vene on aina suorassa. Kyllä. Ei kun mä korjaan vielä kerran oikeeseen Joo, laittoon. oikeeseen. Tai helppoa sieltä. Vedä. Ja sit mennään. Älä vedä! Hyvä. Nyt vedetään. Joo. Joo. Rock! Helppoa. No niin, Penttilän koski. Viime vuonna tällä samalla paikalla tehtiin kumiveneellä semmonen temppu, että heitettiin voltti. Meillä on tässä nyt vähän niinku revanssipaikka. Viimeksi käytiin uimassa, katsotaan miten tällä kertaa käy. Lähdetäänkö tuuttaa? Laitetaan veneen. Kaikki selkeitä, mennään siitä keskeltä. Joo. Vedä. Joo. No niin. Siis onko se nyt päällä? Se on nyt päällä. Kato tänne. Joo.
Pitää! Yes. Sitten keskivirtaan tästä. Hyvä. No niin, tästä. Joo. Tää on keskelle vaan justiin. Yes. Vauhtia, vauhtia! Hyvä! Vauhtia! Joo! Siinä on jotain, otetaan tästä oikealta. Joo. Iltaa vasten saavuttiin appismukkaa ja ruvettiin suorittamaan huoltotoimenpiteitä leirin pystytyksen jälkeen. Meikäläistä pitää vaihtaa astetta painavampaa ja tai saa lentää niin pitkä. Joo. No niin, tässä kello 20:09 ja ollaan tässä Jonsen kanssa saatu asiat siihen malliin, että olisiko me joskus 6 jälkeen tultu tähän suhteellisen tutulle paikalle, missä ollaan monta kertaa aikaisemminkin ollut ja missä sitten huomenna meidän isäukon 50-vuotispilheet myös alkaa. Meillä ukko halusi viettää syntymäpäivät täällä Kairassa, niin ne vietetään sitten tällä tutulla paikalla. Ja me tultiin tosiaan tänne vähän jo nyt etupeltoon laittelemaan asioita kuntoon, mutta tänään nyt ei sitten vielä tehdä oikeastaan muuta kuin se mitä on jo tehty, eli laitettiin tuo oma laavu, missä nukutaan, niin tuonne taka-alalle pystyy. Ja tämä loue, Jonse meni tuohon jo kameran taakse vähän heittelemään. Tuossa jonkunlaista kalan liikehintää nimittäin kyllä on. Ilmeisesti on käynyt niin, että muutkin ovat tämän paikan havainneet hyväksi
Päätellen siitä, että tonne oli kylvetty roskaa tonne maastoon. Ja voinkin tästä esitellä. Niin tämmönen roska tuolta löytyi. Vielä täysin iskemätön. Varmaan tässä nyt täytyy tehdä semmonen toimenpide, että näähän täytyy täältä tietysti hävittää pois. Mutta eihän tämmöisiä saa tonne maastoon jättää. Se nyt on aivan itsestäänselvyys. Ja siis ihan oikeesti tää on tosi tarina. Me ei tätä tänne ollut tuotu. Tuolta Heinikosta spottasin tämän ja no ei se mitään. Eiköhän me nämä saa kulumaan tässä päivien aikana. Nyt kun tuo Joonas tosta vielä nostaa jonkun mittakala ylös, niin meillä on tässä oikein herkulliset loppuillan vietot. Ja näin tää homma täällä pelittää ja pääasiahan tietysti on jälleen kerran, että pojat viihtyy. Seuraava aamu valkeni sateisissa merkeissä ja Jonse kuittaili univelkaa pitkälle yli puolen päivän. No niin, terve vaan. Tänään onkin sitten niin sanottu pääpäivä, eli loputukot tulee jossain vaiheessa päivää tänne appismukkaan ja sitten alkaa kinkerit. Me ollaan tässä Jonsen kanssa niin poikain kanssa mehällä. Eli puuhakureissua. Täältä keräillään näitä maapuita, mitä sitten illan mittaan tullaan tuossa polttelemaan. Sitten meillä alkaa sen jälkeen semmonen arpeet, että laitetaan kota pystyyn ja vähän lisää majoitteita tohon noin, että täällä on niin sanotusti kaikki valmiina, kun miehet tänne saapuu. Ja tänään vähän sateisempi sää, ei se mitään. Eiköhän se tästä iloksi muutu, kun saadaan kaikki tänne näin. Ja sehän on jo hyvin iloista. Eikö meillä ole aina aika iloista? Kyllä. Kyllä on. Näin. No niin, kello rupeaa olemaan tässä 6:30 ja tässä hetki sitten, niin, tai semmonen puoli tuntia sitten, niin ukot saapu tänne meidän leiriin. Me oltiin Jonsen kanssa tuossa saatu jo sitten tuo kotaakin pystyy ja toinen laavu pystyy ja vähän noita puita keräiltyä. Nyt täällä oikeastaan rupeaa tää kenttä näyttää aika lailla siltä, miltä sen pitääkin, että tuossa on tosiaan kota, mihin olisi tarkoitus kuivatushommelit laittaa ja ukoilla on omat teltat tuossa ja tuolta löytyy vielä yksi laavu. Tässä on aika hyvät senssit meillä. Mutta ei tässä mitään. Tää saadaan vielä tuo toinen louet tosta pystyyn ja tulia vähän isommaksi, niin tässä rupeaa ilmeisesti syntymäpäivätouhut pikkuhiljaa starttaamaan. Ukkojen saapuessa olivat ilmeet kertakaikkisen yllättyneet, erityisesti heillä, jotka eivät tienneet, että henkilökunta oli saapunut paikalle jo vuorokautta aikaisemmin. Tunnelma oli suorastaan lapsekkaan riemukas vanhojen tuttujen jälleen näkemisen johdosta.
Ruvettiin tervehenkinen tohina leirissä. Loput majoitteet lyötiin pystyyn ja rinteistä kannetuista maapuista ruvettiin värkkäämään pinotulia. Mestarit näyttivät, miten valmistellaan ja tehdään koko yö yli palavat tuleet. Se pitää saada kato koko matka. Joo, pikkuhiljaa levitellään. Mä tiedän, että tää on sulle mieleen. Tää on superkiva. Pyörätä siihen niinku kierros. Samalla laitettiin keittiötulille taimenkeitot tulemaan ja viereen poroulkofileet sulamaan. Jutustelua, kalastelua, puuhastelua ja singlemalttia. Mä laitan tämän tänne jemmaan, mulla on toinen koukku. Joo, se lähtee siitä. Nyt vaan levität niinku entinen tyttö. Niin. No, mä oon jostakin syystä käynyt varovainen. Sapuskat oli, kuten arvata saattaa, ensiluokkaiset ja ne hupeni hyvään tahtiin. Ruokailun jälkeen otettiin rauhakseen ja iskettiin legendaa. Olo oli hyvä ja lämmin, eikä se johtunut yksin tulista tai singlemaltista. Paikalla oli paitsi isälle, myös muille tärkeää ja miellyttävää seuraa, jonka kanssa oli hyvä päästä raatimaan pitkän tauon jälkeen. Yöksi saapui sankka sumu, joten lämpötila pysyi kirkkaasti plussan puolella. Tulet palo läpi yön ja kuulemma louteessakin oli mainio nukkua niiden ansiosta. Otetaan tästä suoraan alaspäin vaan. No seuraavana aamuna lähdettiin taas luovimaan pitkiä ja lystikkäitä koskia, jossa ajatus siitä, että Jonse ja me osattiin pelata tässä hommassa yhteen, vahvistui entisestä. Vedä! Hyvä! Vasemmalle! Vedä! Vedä! Hyvä! Ja oikealle! Mennään tästä alas. Hyvä. Huhhuh. Olipahan taituroimista. Myös ukkojen laiva tuli mallikkaasti ja näki, että kyydissä nautittiin tekemisestä. Isolla ottaa heti vähän jämäkämpi tulla niin kuin näkyy. Minäkin on päässyt laskemaan koskia sen toisena perämiehenä Venäjän Kuolan Niemimaalla. Itse kruunustationi ja tuo on palannut kerran, tuo rakennettu uudelleen tuo väen. Päivän ensimmäinen etappi oli Ivalojoen Kultala, jossa tehtiin pakollinen kulttuurikierros. Porukassa oli myös henkilöitä, jotka eivät olleet täällä ennen käyneet. Ei se ole hirveän kaukana tämäkään paikka. Kultalan stationi on vuonna 1870 rakennettu keskus, jonka roolina oli Ivalojoen kultaryntäyksen aikaan valvoa kullan kaivua ja kauppaa. Kultala on todellinen henkäys historiasta. Paikalta löytyy isot taulut tarinoineen, itse kruunustationi, kellari, leipomo, Kultalan kenttä sekä autio- ja varaustupa retkeilijöiden käyttöön. Kyllä. No hyvähän täällä olisi kuvernöörinä ollut. Kyllä, mä sanon, että talvella tämä on ja syksyllä semmonen paikka, että kuvernööri tuli kylmä. Ja tänne semmoisia kivikasvoja suora piippu. No mietipäs tätä. Jos tuo on tehty ja tämä, niin siitä on otettu 2/3 pois. Niin että itse olisi rakentanut paksummasta. No kyllä. No on, tämä on kylmä talo. Mutta terävät on ollut kirveet, kun on pelkattu, niin eikä näy rosoisen terässä. No niin sano. No niin, se menee sisään. Jälleen kerran minä suosittelen Lapinkullan kimaalus-elokuvaa, joka valottaa alueen historiaa hyvin.
Kun viime vuonna oltiin uitu Penttilässä, tultiin tänne autiotuvalle kuivattelemaan varusteita. Käytiin vielä ihmettelemässä Kultalan riippusiltaa ja siltä aukeavaa kaunista maisemaa. Meidän Ivalon agentti oli ollut myös mukana sillan rakentamisessa, joten saatiin kuulla sen valmistumisen historiasta myös. Kulttuurikierroksen jälkeen hyökättiin Kultalankosken ränniin, joka tarjosi jälleen kerran vauhdikasta menoa. On pakko ottaa tosi läheltä vasenta, siinä on joku vitun vittu. Okei. Enemmän vasentua! Nyt vaan vauhtia! Vauhtia! Saatana rinkkapetti alta! Joo. Tästä menee hyvin. Joo. Mikä vittu siinä on? Tää aukes perkele. Pitää ottaa seuraava. Joo. Voi tulla vielä jotain vähän. Joo. Mennään tästä. Kun istuimet on tehty rinkoista, saattaa tulla ongelmia, jos paketti on huonosti pakattu tai kiinnitykset pettää, kuten tässä kävi. No, hyvinhän meillä silti aina menee. Saatana tällä ruohonjuuritasolla. Vittu ei saa mitään voimaa. Ei. Se on pikkuun vaan. Perkele. Tarvittu vielä vähän täältäkin. Matkaa taitettiin rauhakseen ja Sotajokisuun tulipaikalla käytiin ryyppäämässä päiväkaffetkin. No niin, eli nythän on homman nimi semmonen, että tässä tultiin Suvanto-osuudelle ja tuossa ukkojen veneessä on tuo moottori, niin todettiin sitten, että siirrytään tämmöiseen hinausmenetelmään, niin mekin saadaan välillä vähän levätä laakereillamme. Hyvin on mennyt nämä koskenlaskuosuudet tässä näin ja oikeastaan kaikki muutkin osuudet, että on ollut kyllä, ja sää meitä hellii, edes keli ei pysty sitä pilaamaan, niin tässä on erittäin autenttiset systeemit ja siis ihan niinku suomen kielellä sanottuna, niin helvetin hauskaa. Ritakosken kohdalla keli alkoi näyttää siltä, että kohta saattaisi sataa, joten päätettiin alkaa katselemaan leirin paikkaa. Autiotupaa ei haluttu mennä, joten paikaksi valittiin ranta Palsinojan suulta. Tukikohta lyötiin pystyyn ja ruvettiin värkkäämään illallista. Alkupalaksi oli poronfilettä.
Pääruokana syötiin poron käristystä, johon tusattiin oikein puolukka hillo paikan päältä kerätyistä marjoista. Jälkkäriksi olikin sitten lähinnä nestemäistä. Plus pari harria, jotka saatiin rannasta. Ensimmäisenä iltana kotaa ei juuri käytetty, mutta nyt se valjastettiin ja isäukko pääsi esittelemään sitä ja sitä varten hommattua risukeitintä. Molemmat olivat suhteellisen tuoreita hankintoja ja olivat enempi testissä täällä. Meillä heräsi viime talvena ukon kanssa mielenkiinto lämmitettävää majoitetta kohtaan. Ja koska sissiteltta kaminoineen olisi ollut turha järeä vaihtoehto, päädyttiin tämmöiseen komboon. Sä äijät on hoitanut asiat sillä lailla hienosti. Me tutkittiin Sepokussa salapäin. Lähtee justi noin. Sitten koska heti havaitsemme, että ei oikein hapeta, otamme työkalut apuun. Siellä on flekti. Ei jumala. Ai, tuonpa. Ota kuvaa. Siis tämä Kuuluuko se tuota? Joo, siis tää on erikoisvalmisteinen ratkaisu Paljon tää maksoi? Olihan tämä kallis kuin perkele. 400. No joo, ei nyt, jos tuo kuuluu kans siihen, niin ei nyt hirveän. No ei, kato, kun siinähän se juttu oli, että kato, kun mä mietin koko ajan, että miten tämä voi toimia, kun sehän savustuu tää laitos. Niin sen jälkeen selvisi, että siinä on niinku mahdollisuus käyttää tämmöstä. Eli siitä menee leikku. Joo. Varavirtalähde. Varavirtalähde. Ja tää Powerpackilla, niin tää todennäköisesti viikon pyörisi yhteen menoon tuo pikku hyrrä. Niin et siellä ei ole mikään muu kuin flekti, joka työntää vähän ilmaa. Just. Joo. No kunnolla tuli, niin kaikista reijistä se liekki tulee. Se on ihan helvetillinen. Palaa niinku jälkipolti. Joo. Ja kahvin pistät tuohon kiehumaan 2 minuuttia kiehahtaa. Ei kerkeä räiskeleitä. Ei kerkeä kusella käymään, saatana. No paljon siihen tarvii puita, niin jos tuntuu. No tuo palaa, varmaan toista tuntia tässä poltetaan. Kävi kuin kävikin illalla niin, että sää tosiaan pilasi keliin ja vettä rupesi tulemaan ihan urakalla. Siirryttiin tiipiihin istumaan ja iskemään entistäkin armottomampaa legendaa. Fööniä käyttävä Keitin pelitti viimeisen päälle ja lämmitti huvilaa siinä määrin, ettei takkia sietänyt päällään pitää. Olo oli hyvä ja naurut makeita. Pikkutunneillehan se taas venyi ennen kuin malttoi pötköksi. Viimeinen päivä olikin sitten astetta sateisempi. Suvanto oli merkittävä osuus, joten paljon mentiin hinaamalla. Miehet olivat selvästi aikaisempia päiviä vaitonaisempia. Liekkö syy eilen nautituissa virvokkeissa vai siinä seikassa, että kaikki loppuu aikanaan? Tosin illaksi mentäisiin vielä Saariselän tunturihotelliin saunomaan, syömään ja nukkumaan, jottei reissu loppuisi aivan kesken. Joo, ei. Kiviä oikealta. Joo. Kyllä. Ei kun vielä. Ihan huolella. Oikein se laitaa käytännössä. Joo. Toloskoski on samaan aikaan sekä sykettä nostettava että haikea lasku. Jotenkin se aina ajattelee päätöksenä jokireissulle, vaikka Lappispolaa onkin vielä matkaa. Siinä on joku, mutta taitaa mennä yli. Sitten otetaan oikealle. Tässä kohtaa sitä aina kelaa reissua pään sisällä edestakaisin, samalla kun katselee edessä kuohuvia tyrskyjä ja viimeistä stopparia, mikä pitää ottaa korostetun tarkasti. Oikean moodin täytyy virittäytyä vielä kerran. Koski on ohi vasta kun se on laskettu. Vauhtia! Vauhtia! Vedä! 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 Vedä!
seksikästä. No ei tossa muuten kun otti vaan vauhtia, niin hyvinhän se meni. Ei sitä paljon väyliä hae. Ei. Vauhtia vain. Eihän näillä voi mitään. Ei. Hyvinhän se meni. Meillä meni kone ihan saatana. No niin mä katsoin, että hetken aikaa katsoin, että olette vaikeuksissa, mutta Ei sitä onneksi meillä koskaan paljon vettä. joo. Samma här. No niin, se rupeaa pikkuhiljaa tämä osuus reissusta olemaan taputeltu. Tämä meidän Ivalonjoki osuus. Tässä saavutaan Toloseen seuraavaksi ja taksi siellä ilmeisesti meitä odottelee tai siis mehän mennään sinne Lappispolaan veneenlaskupaikalle vielä, kun tuosta Tolosesta ei enää nykyään saakkaan nousta. Mutta kuitenkin niin rupeaa tämä osuus olemaan ja seuraavaksi alkaa sitten räväkkä huoltaminen ja kuivatellaan niitä kappeita mitä keretään kuivattelemaan ja seuraavaksi ollaankin sitten Muotkatunturin erämaa-alueella, jahka nuo pojat sitten tuossa eräänä päivänä tänne saapuu. Tällä viisi. Kyllä tää Ivalonjoki, tää on aina helvetin hieno paikka ja nää kumiveneet touhut, niin nää aina meille kyllä maistuu. Että tää on tämmöstä lepposaa ja sopivaa jännitystä pojille, niin jälleen kerran pojat viihtyy. Kiitos isälle ja koko seurueelle hienoista juhlista. Oli kunnia saada olla mukana. Kiitos myös sinulle videon katsomisesta. Peukku ja sitten tilausnappula. Ja pysyhän toki valppaana, sillä reissu jatkuu seuraavaksi Muotkatunturin erämaa-alueella. Med Kairojen kairamiehet.